Tervehdys. Piti tulla ihan tänne Säätytalolle katsomaan, millainen on välipäivän ja väliviikonlopun välissä oleva välipäivä. Ei täällä mitään suurta hässäkkää näy. Hallituksen muodostaja Petteri Orpo sanoi keskiviikkona, tai arvioi keskiviikkona, että hallituksen muodostamisen työ on nyt noin puoli välissä. Ja mitä se olikaan, 2,5 viikkoa mennyt ja sitten pitäisi olla 2,5 viikkoa jäljellä. Ans kattoo nyt, mutta ei tässä loputtomiin voi näitä vaikeita asioita väistellä. Nimittäin keskiviikkona kävi ilmi, että ensi viikolla aletaan sitten näitä tosi vaikeita juttuja, niin kuin esimerkiksi sote-rahoitusta tai maahanmuuttoa ratkomaan, että hei, hallitusneuvotteluja tällä tavoin käydä. Mennäänpäs nyt siitä suon yli, että heilahtaa. Mikään kumma siinä on, että vaikka vaaleista on kohta 2 kuukautta, niin väistyvä pääministeri Sanna Marin ei edelleenkään saa tehdä mitään ilman, että se ei olisi joko erittäin oikein tai sitten erittäin väärin. Nyt kun Marin sai kunniatohtorin arvon New Yorkin yliopistosta, niin sitä olisi ilmeisesti pitänyt hehkuttaa kaikissa mahdollisissa Suomen medioissa tai sitten vaihtoehtoisesti olisi pitänyt kertoa, että eihän tämmöistä kunniatohtorin arvoa olisi saanut Marinille edes luovuttaa. No, yritin tässä vähän muistella, että minkämoinen mediahässäkkä syntyi silloin, kun Alexander Stubb sai Etelä-Karolainan Greenville Furman yliopiston kunniatohtoriuden, tai Esko Aho vihittiin Albertan yliopiston kunniatohtoriksi, puhumattakaan Paavo Lipposen 2 kunniatohtorin hatusta New Hampshireissa ja Michiganissa. Enkä muistanut mitään. Siis ei ollut minkäänlaista keskustelua tai hässäkkää tai yhtään mitään muutakaan. No, nythän sitten Marin on tällä hetkellä Portugalissa tämän mystisen Bilderberg-ryhmän kokouksessa tai tapaamisessa, joten siitä vaan salaliittoteoreetikot kehittämään uusia teorioita, mutta ei ole näkynyt siitäkään vielä otsikon puolikastakaan. Olkiluodon ydinvoimala leikkasi alkuviikosta sähkön tuotantoaan, koska sähkön hinta oli liian matalalla. No, onko Suomella tai sähköllä sitten eri säännöt, menee ja tiedä, mutta jos OPEC tekisi samaa, eli leikkaisi öljyhintaa silloin, kun öljy on liian halpaa, niin siitähän syntyy aina hirmuinen meteli. Eri säännöt on ainakin euroviisuissa. Suomen kansa näytti taas kyvykkyytensä taktiseen äänestämiseen ja jätti Ruotsin Loreenin nollille samaan aikaan, kun Suomen ammattilaisraati antoi Ruotsille 12%. Duus poäng! No, täällä Säätytalolla tulee tietysti väistämättä miettineeksi, että ehkä jonain päivänä Euroopassakin päästään eroon tällaisesta säätypohjaisesta feodaalijärjestelmästä ja Euroopan kansoille koittaa vapaus ja demokratia ja Kääriälle. Suomen jääkiekkomaajoukkue eli Leijonat aikoo lehtitietojen mukaan reivata kokoonpanojaan. Ja koska reivaaminen tunnetusti tarkoittaa purjepinta-alan pienentämistä, niin ei tästä oikein voi vetää mitään muuta johtopäätöstä kuin sen, että Unkari on niin vähäpätöinen vastustaja, että Leijonat aikoo pelata Unkaria vastaan 4 kenttäpelaajalla, jos nyt siis reivaamaan lähdetään, että ei muuta kuin menoksia. Cha-cha-cha!